Tää on vähän semmonen ala, että tänne niinku päädytään siitä syystä, kun ei ole mitään muuta vaihtoehtoa. Mä olen Tomi Pietilä ja mä teen videoita täällä Presiksellä. En mä oikein osais tehdä mitään muuta. Tavalla tai toisella mä luultavasti olisin jossain määrin videon tai tämmöisen homman ympärillä. Että on niinku semmonen tietyllä tapaa semmonen kutsumusala. Välttämättä ei tarvitse media-alan koulutusta, että tällä alalla se on enemmän se, että mitä sä osaat tehdä. Tää on semmonen, että tässä pitää hirveästi ottaa itse selvää asioista, kiinnostua, kun tulee uusia vempeleitä ja uusia tekniikoita tehdä juttuja ja halu niinku kehittää itteensä koko ajan. Tulee uusia teknologioita, jotka mahdollistaa uusia asioita, jotka ei muuta sinänsä mitenkään sitä peruskerrontaa. Se on niinku aina, se on ollut sama 100 vuotta varmaan. Kun mä valmistuin, niin niihin aikoihin mä koin olevani leikkaaja. Että sitä mä menin opiskelemaan ja sitä mä ajattelin, että no mä leikkaan juttuja. Mut sitten sen huomasin sit nopeasti, että paljon vähemmän työmahdollisuuksia on silloin, jos keskittyy vaan siihen yhteen juttuun. Mistä mä tykkään kaikista eniten on siitä, että mä saan kertoa tarinoita. Et kaikista mieluiten mä teen sellaisia videoita, missä pääsee tekemään vaikka jonkun pienen dokumentin jostain asiasta, tavataan jonkun ihmisen, joka tekee jotain, mitä mä en ole koskaan edes ajatellut, että niin, tommostakin on. Ja paitsi videon tekijänä, niin myös ihmisenä voi oppia siitä paljon asioita.